Hei. Perheiden parhaaksi Timo Jalava ja Ville Lahtinuttila. Me ollaan taas teidän kanssa täällä juttelees. Ja meillä on vieraana nyt kerroppas vähän, kuka täällä on. Joo, Raja-Aho ja perussuomalaisten eduskuntavaaliehdokas Satakunnasta. Joo, ja Timo ja minä ollaan Vapauden liitossa Uudenmaalla ehdolla. Meillä on tosi monessa asiassa samankaltaisia näkemyksiä ja mitäs mieltä te olette noissa hintojen noususta? Oletteko te huomannut, että täällä olisi hinnat vähän räjähtäneet? Mä ekonomina kommentoisin, että se on hyvin keinotekoista ja opportunistista tällä hetkellä. Että meillähän oli hyvin pitkä tämmöinen vakaiden hintojen ja matalien korkojen aikakausi Euroopassa. Ja meille tuli halpuutusta monella alalla ja palkat oli stabiileita, hinnat, kaikki. Mutta nyt kun tuli kansainvälinen tämmöinen inflaatiopiikki, niin mitä tapahtui? Suomalainen korruptio tai kartellit, niin vähittäistavarakauppa, energia, autot, liikenne. Kaikki lähti kallistumaan. Tietysti liikenne nyt enemmän verojen takia. Mutta mä pidän vähän keinotekoisena, että Ukrainan sota tai korona olisi nostanut energian hintaa tai lihan hintaa, kun Ukraina on kuitenkin niin kuin viljavaltio. Mitä te olette mieltä? Joo, ihan samaa mieltä. Tämä tuntuu vähän kummalliselta, että vähittäiskauppaketjut tekee ilmeisesti nyt parasta tulostaan pitkään aikaan, vaikka on tämmöinen kriisi menossa. Ja sähkön tuotantokustannukset ei ole noussut, mutta sähköyhtiöiden katteet on noussut aika rajusti. Ja nythän oliko se osuuspankki julkaisi oman tuloksensa viime vuodelta, ja siinä sanottiin, että korkonousun takia on nyt tehty kans todella hyvää tulosta viime vuonna. Tai kyllä se niin kummallinen on, että tämmöinen kriisi ja sota ja korona ja kaikki, niin se tuntuu, että se niin hyödyttää joitakin yrityksiä aika vahvastikin. Mutta en tiedä, se tuntuu kummalliselta. Eiköhän ne vaan sovi niitä siellä. Nyt tää on hyvä tekosyy, että hei, nyt jätkät, me ollaan haluttu nostaa hintoja kauan, nyt tehdään se. Ja sitten kättä päälle. Ja kaikki nostaa suunnilleen saman verran. Niin, ja sitten on sellaista näennäistä kilpailua. Niin, kun meillä on niin pienet markkinat täällä Suomessa. Meillä on kaksi isoa ketjua, jotka hallitsee joku 70-80% markkinoista. Niin eihän siitä tarvitse käytännössä kuin kahden johtajan tavata toisensa, niin määrittelee ne hinnat. Ei pikkukaupat, Lidl ja mitä niitä pieniä halpahalle ja muita kauppia, niin ei ne pysty siihen muuta kuin lähteä mukaan siihen jollain tavalla. Että ei ne pysty niinku vaikuttaa siihen kilpailuun. Et Suomen pitäisi saada oikeasti sitä kilpailua paljon enemmän. Vähittäiskauppa on ihan katastrofi, että jos lihan hinta on jopa 40-50%, tai jossain maudan lihas jopa 80% kallistuu. Se on ihan sairasta. Kun se ei näy sitä tuottajassa. Ei se näy. Jos mietitään kansantaloudellisesti, niin jos ei kuluttajalla ole varaa syödä terveellisesti, niin sehän on niin kuin pitkän tähtäimellä taas tappiota koko Suomelle. Totta. Eli kastiksiin viittaa, että se on siis tosi valittavaa. Laadukas liha on myös se, että se niin kuin yksi niinku oleellinen tekijä. Kyllä. Sitten on niin absurdia, että meille väitetään, että tosiaan Ukrainan sota, Venäjän hyökkäys, eihän se nyt näin mene. Ukraina oli pelkkä vehnän tuottaja tai viljoja, se vaikuttaa ehkä makaronin hintaan, leivän hintaan kyllä. Mutta tämä on tämmöistä. Sitten niin koko tämä sitten, mikä tietysti on persujen teema, polttoainehinnattelu, niin siis sehän tappaa nyt suomalaista tuottavuutta. Talous ei liiku, ihmiset ei liiku työn perässä. Hyvä, pystyy edes käymään kaupassa kohta maaseudulla. Niin, ja sähköhinta. Se on ihan käsittämätöntä. En tiedä, mitä siis voi tehdä. Onko hallituksella ja onko siellä millään hallituksella mahdollisuuksia enää oikeasti niin vaikuttaa, jos uutismaailma vaan ilmoittaa, että ei suosittu laskea, että he haluaa nyt ottaa voitot. Mitä on mahiksi ottaa, kun syyt on niin loistavat. En tiedä niin paljon, pystyykö mikä hallitus puuttuu siihen asiaan niin voimakkaasti, että saataisiin se hinta taas siihen tasolle, että ihmisellä olisi järkevää elämää. Sellaisen asian mä haluaisin nostaa, että kun kaikki on niin sidottu indeksiin, eli etähuoltajalla, sehän maksaa elareita sille lähihuoltajalle, niin siellä tuli ihan valtavat korotukset sitten niissä elatusmaksuissa. Niin, pienenkin on. Oliko se jotain 8% vai mitä se on? Pitäisikö niitä kaikki etävanhempia mennä? Suomessa oliko se 300 000
lasta ja nuorta ero perheestä. Niin, eli pitäisikö kaikkien mennä tekemään lastenvalvojalle tai oikeuteen uudet sopimukset, jos ei niillä ole enää niinku varaa? Tai niinku, siis etähuoltajalla on ihan yhtä paljon kuluja siellä. Ja niin, silloin noussut kaikki menot yhtä lailla. Ja sitten kaiken lisäksi, mitä sieltä annettiin jouluna? Se paketti sitten lähihuoltajille vähän ekstraa. Joo, siinä Saarikko antoi myös itselleen, kun hänkin on tämmöinen perheellinen ja väitti vielä, että ei mukaan ole mistään pois, eikä keneltäkään, kun mä varastan sut rahaa täältä, Ville, ja sit mä annan sulle sitten sitä sun omaa rahaa sitten, että, jotta sinä äänestät minua. Taas oli epätasa-arvoa siellä aika rajusti. Tämmöistä. Että totta kai hienoa, että niin kuin lapsiperheille tuetaan, mutta epätasa-arvoisesti, ihan törkeästi. Joo, no joo, ei ainakaan voi valehdella, että se ei ole keneltäkään pois, se on mun pointti. Että se pitää sitten kertoa, että sen me maksetaan kaikki. Se mua huolestuttaa tosi paljon, siis aidosti siis suomalainen, kuitenkin tämä työtilanne myös, joka on sitten sidoksissa, että ihmisten ostovoima laskee ja firmoillakin tulee väistämättä nyt vähän heikommat ajat, korot on noussut ja Suomi ajautuu nyt taantumaan kohden. Me ollaan hyvin vientivetoinen talous, meidän kilpailukyky ei välttämättä enää kestä. Tämä elvytys ei ole ollut semmoista, mikä olisi vientiä, vaan se on vaan pistetty rahat menee. Mikä on Suomen tilanne 2-3 vuoden päästä, niin kuin, saadaanko me enää valtiolle lainkaan niin kuin, uutta velkaa, kun vanhaa nytkin maksetaan sitä vanhaa velkaa pois ottamalla uutta lainaa. Me ollaan räjähtämässä nämä käsin. Onko tässä vähän niin kuin ongelman lähde niin kuin EU sitten? Tai onko se, että me ollaan lähdetty kaikki, onko sähköhinnan nousu ongelma se, että me ollaan lähdetty eurooppalaisen sähköpörssin mukaan? Jos me oltaisiin pysyttykin Pohjoismaat ihan omassa sähköpörssissä, tai jos Suomi olisi pysynyt ihan omana sähköpörssinä. Onko se ongelma, minkä takia tämä sähköhinta nyt nousee ja meidän yritykset tekee voittoa? Mä luulen, että tämä pohjoismainen sähköpörssi on ihan hyvä, mutta mä en tiedä, mihin suuntaan ne on laajentunut. Se toimii hyvin, ainakin silloin, kun se oli Nord Poolilla. Mutta mäkään en ole perehtynyt aivan tarkkaan, jos se on otettu mukaan uusia valtioita. Mutta se suurempi ongelma on, että yhdessä niin ruoka, asuminen, energia, liikkuminen, kaikki kallistuu. Ja se on myrkkyä taloudelle. Ja myös valtiot, jotka on hyvin velkaantuneita. Niin ne joutuu riippuvaiseksi pankeista, suuresta niin kuin siis kansainvälisestä pääomasta. Kohta se on pankki, jotka sanelee kaiken, Kreikassa kävi. Ja Suomi on pahimmassa tapauksessa Kreikka. Ellei me nyt vielä pystytä nopeasti näyttää uskottavia toimia, jossa me pystyttäisiin säilyttämään palveluita, me ei leikata sieltä palveluista, operatiivisesta puolesta itsestään, mutta me leikataan sitten hallinnosta, tästä turhista kontrollitoimista, kaikista sellaista vähän sellaista niin kuin nice to have hyvinvointia valtion jutuista. Meillä ei ole varaa olla niin vahva hyvinvaltio joka osa-alueella. Siinä pitää niinku... mikä siellä on se, mikä sitä, onko liikaa virkaa? No se ei ole, mutta mieti, jos 10 miljardia pitäisi valtiovarainministeriön mukaan pitäisi sopeuttaa, niin ja se on aika tiukka tehtävä. Mikä läppä se on, että välillä niinku leikataan koulutuksesta ja sitten välillä ollaankin, että joo, siihen pitää laittaa lisää rahaa. Eikö me pistetä toisissa niitä julkista rahaa OECD-maista, niin laitetaan koulutukseen Suomessa? Miksi meillä on koko peruskoulu niin pulassa? Sen takia, kun siellä ideologia on mun mielestä liian paljon. Siinä on kaikkea semmoista, mitä ei... Ja mä luulen, että meillä on ihan panostettu infraan, eikä se itse toimintaan. Joo, meillä on rakennettu hienoja rakennuksia täällä Suomessa. Ehkä sitten tiedetutkimuskin nyt on saanut välillä paremmin, mikä on toisaalta hyvä, mutta ei se voi koko ajan olla, että se kasvaa. Mutta hei, tästä aiheesta lisää ehkä seuraavissa ohjelmissa vielä. Joo.